tuikkivat vetypallot. Tervetuloa taas. Mä olen niin kuin kommunikoinut niiden kanssa, mä olen ollut yhteyksissä niihin. Ja sitä kautta mä olen oppinut tuntemaan ne. Ja sitä kautta mä osaan tulkita niitä. Mä osaan tulkita, mitä ne yrittää kertoa mulle tämän pallon välityksellä. Ja täällä on niin monta tähteä, koska täällä on useampia avaruuksia. Täällä on niin kuin ne universumit, täällä on niiden kokoutumispaikka. Ja se on mulla tässä mun kädessä. Ja tämä meinaa sitä, että kun mulla on kyky tulkita näitä tähtien viestejä, niin jos joku tarvii sellaista niin kuin sneak peekia tulevaisuuteen, niin voi tulla mun luo. Mä voin kertoa, mitä nämä tähdet haluaa sulle kertoa, koska sä et niitä ymmärrä. Ja haluaisin vielä korostaa, että tämä tähtiterapia, se on teidän hyväksi käyttää teidän energiaa niin kuin sitä kasvua varten, niin että te voisitte oppia rakastamaan itseänne ja muita paremmin, koska siitä tässä elämässä on kyse, kasvaa paremmaksi versioksi. Muistakaa se. Anyways, love space so much, love stars so much, ja niin kuin oikeesti wow.